Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa maanantaita. Eli tässä aamusta on käyty tekemään semmoinen 2 tunnin ratikkalenkki. Selkä märkänä painettu meneen, eli kuntoilua näin aamusta. Ja sitten tuli lauantaina käyty kuntosalilla ja sunnuntaina oli kuntosali ja tunnin lenkki selkä märkänä. Tänään 2 tuntia aamusta selkä märkänä. Voi olla, että kuntosali jää huomiseen kuitenkin. Vähän on paikat kipienä. Mutta keskiviikkona on tarkoitus tehdä diettipäivitys. Katsotaan sitten, mikä on keskiviikkona tilanne. Mutta ei tässä nyt ihmeessä. Nyt vähän lisätty tätä liikkumista. Ja ilmathan on hyvin suosiolliset siihen hommaan. Mutta mukava alkava viikkoa kaikille. Ja tästä se lähtee. Ja keskiviikkona käydään puntarissa.